Okei, tosiaan tervetuloa seuraamaan meidän tän iltaista höllymöilyä. Eli tosiaan Latekaan ollaan menossa vetämään tämmöstä saatanan kostoa. Tämä on pieni haaste, että kumpi pystyy vetämään enemmän rinkkejä. Ja tosiaan, let's mennä. Eli morjesta kaikille, tänä iltana otetaan Latekaan semmonen haaste, että maistellaan tämmöstä saatanan kostonimistä chiliä. Ja tosiaankin nimi on ainakin sen mukaan, että huonosti saattaa käydä. Eli ideana on se, että katsotaan kumpi pystyy vetämään näitä shotteja enemmän tämmöisellä mukilla. Tää on ihan kiva kokoinen, mutta ja tosiaan mukana meillä on tämmöstä neutralisoivaa piimaa, jonka pitäisi jeesata lopputilanteeseen, ettei kuitenkaan huolestuta. Habanerossa on 200 000 Scovillea ja tässä on 600 000 Scovillea. Eli aloitellaan silleen, että kaareks mitä menet tämmöset pienet rinksut tästä tekijöiksi. Eiköhän se riitä. Voi helvetti hajua ainakin aika paha. Oota. Hyvin. Joo. Sanotaanko näin, että pohjemman kautta. Ei hullumpi, hei katsota toista. Yes. Pakko sanoa, että maku on aika tulinen, mutta eiköhän me vielä yhdet raapasta. Selvä. Adios amigo. Vittu, se on luovutaan. Vittu tästä. Ei jumalauta, tää oli tässä. Vähän paskaa, mä en näin ikinä sorru. Kiitti ja kuitti. Korva. Pistä vittuun. Pistä vittuun. Tää ei vittu neutralisoi yhtään. Nyt sanon, että 55. Sitten me kuitenkin päädytään siihen tulokseen, että tää oli tasapeli tällä kertaa, eikö 3 molemmat? Eli tosiaan tämmönen haaste tällä kertaa ja tosiaan laittakaa kommenttia tulemaan, että mitä haastetta seuraavaksi ja tosiaan jos tykkäsitte videosta, tykätkää video, supatkaa kanava ja tosiaan laittakaa kommenttia. Kiitti ja kuitti ja morjesta.